lukeminen merkitsee mulle semmoista niinku omaa aikaa ja johonkin tiettyyn asian syventymistä. Et se niinku kaikki muu lähtee sun ulkopuolelta pois ja sä oot keskittynyt siihen tarinaan, mitä sä luet. Mulla ei ole mitään semmoista tiettyä genreä. Mä tykkään niinku lukea kaikki jännityskirjoja. Mä kokeilen aina kaikkea, että mä en niinku tyydy mihinkään tiettyyn. Lukeminen on tosi tärkeää ylipäätään, että kaikkien ihmisten pitää osata lukea. Ja kun sä luet erilaisia tarinoita, niin sä opit koko ajan lisää. Ja sä pystyt itsekin niinku kirjoittamaan jotain luovaa, että niistä oppii myös sitä. Että se ei pelkästään sitä, että sä kuulet jonkun hienon tarinan, vaan sä näet erilaisia kirjoitustyylejä sun muita. Jos jonkinnäköisen kirjan haluaa nyt lukea, niin tää ei ole mitenkään raskasta luettavaa. Tai no, miten sä nyt itse ottaa, mutta Antti Holman Järjestäjä. Siis se kertoo semmoisesta miehestä, joka menee teatteriin töihin ja näin. Ja mä luin sen e-kirjana, niin se oli ihan sika helppoa, että pystyy aina puhelimella katsoa. Totta kai välissä on silmillä ehkä raskasta, mutta ei tarvitse kantaa mitään mukana.